Otetaan vielä yksi pakkaus kautta purkuvideo Santiago de Compostela Camino del Norte reitin. Olen juuri vetänyt ja tullut kotiin ja vielä on kaikki reput ja systeemit tässä purkamatta, niin otetaan nyt tällaisen pakkausvideo ja purkuvideo, nähdään mitä on repus mukana ja mikä on hyödyllistä sit ollut mukana kantaa. Lähdetään tärkeimmästä eli kengistä. Tällainen Topon perus lenkkari leveällä lestillä. Ei mitään Gore-Texia, ihan vaan pehmeä, hyvä Vibran pohja ja näillä on ollut sit hyvä painaa. Ja mulla on ollut mukana myös toiset kengät. Jos se on mahdollista, niin se on myös erittäin hyvä asia, koska sitten jos sä pystyt vähän kenkää välillä vaihtamaan, niin se on myös rakkojen suhteen hyvä juttu. Mutta nimenomaan tämmönen kevyt kenkä eikä mitään raskasta vaelluskenkää. Toi on tärkeää. Sitten tietenkin hattu, aivan ehdoton. Kovassa helteessä niin ei pysty ilma menemään. Ja ennen kuin mennään vielä tuohon reppuun, niin tässä on kaikkea muutakin toki päällä. Eli vyölaukku, missä sitten mulla on ollut kännykkälaturit, rahaa ja mitä nyt sitten kolikoita sun muuta tarvii välillä olla. Ja tänne on ollut kiva keräillä jotakin kastanen siementä sun muuta hassuja, mutta tosiaan nuo laturit oli mulla tässä näin koko ajan, eli se on hyvä. Sitten taskut vielä, eli passi, silmälasit on ollut reisitaskuissa. Tietenkin tämä sitten itse repussa. Ja nyt mennään sitten lopulta itse tähän reppuun. Eli mulla oli vähän nyt tämmönen taktinen reppu sitten mukana. Voi olla montaa mieltä asiasta. Itse tykkäsin siitä, että tää paisuu tänne suuntaan. Eli tähän saa aika paljon tavaraa, myös on toiset kengät mukaan. Mikä sitten ei niin hyvä verrattuna näihin nykyteknisiin, niin täällä ei se ilma kierro niin loistavasti, mitä sitten niissä jossakin uusissa. Mutta mulle toimii tää hyvin ja ruvetaan katsoa, mitä täällä nyt sit on. Eli lähdetään tästä niin sanotusta lääkekaapista liikkeelle. Mulla on ollut täällä kolesterolilääkkeet, mulla on ollut täällä talkki, erittäin hyvä ja tärkeä. Mulla on ollut täällä vaseliini, erittäin hyvä ja tärkeä. Noita kun hieroo kriittisiin paikkoihin, niin ei sitten niin paljon tuu niitä hiertomia. Aurinkorasva tietenkin 50 kehiin. Sitten on ollut vielä muuta lääkitystä, eli minun tapauksessa kiihtilääke. Hammastahna. Täältä löytyy tulitikut, en tarvinnut kertaakaan. Ja täältä löytyy vielä jonkin sortin Luxury Vibe, mitä myöskään en tarvinnut. No niin, pari tällaista turhaa juttua se nyt sitten näköjään oli mukana. Sitten täällä ei niin turha, eli 0,75 juomapullo. Mihinkään ei kyllä kannata eikä voi lähteä ilman juomapulloa. Näköjään täällä on vielä jotakin leipäpaloja otettu matkaan mukaan jollakin etapilla varmuuden vuoksi. Juomapullon lisäksi sitten vielä 2 litran juomaleili löytyy repusta. Aivan ehdoton asia. No sitten on nämä kävelysauvat, puretaan nämä tästä nyt mäkeä. En ole mikään ammattisome tuottaja niin kuin näkyy, mutta tällaiset taitettavat kävelysauvat. Nämä on etenkin tuolla pohjoisen reitillä, missä on sitä mäkeä sun muuta hemmetin paljon, niin erittäin oleelliset. Itse ostin nämä matkan päältä, sauvat kuin sauvat, mutta kyllä sanoisin, että helpottaa tosiaan tekemistä. Joo, no niin, sitten mitäs muuta repusta sitten löytyy? Elikkä no
hieman tässä nyt sitten pyykkejä. En nyt rupea niitä tässä sen esittelemään, mutta sen verran voin sanoa, että 4 lyhyet alkkarit ja 4 sukat oli reissus mukana. Sitten teki tietenkin pyykkipussi. Sitten täältä löytyy nämä toiset kengät, eli tässä on nyt sitten Adidaksen Terrex, vähän tämmönen niin kuin polkujuoksutyyppinen kenkä. Tässä on jonkin sortin kalvo, eli tää oli sitten kosteina päivinä hyvä valinta. Tässä on myös kovempi pohja, mitä oli noissa aikaisemmissa, eli sitten kun on kovempaa kivikkoa, niin on sitten hyvä laittaa vähän kova pohjaisempi, mutta ei niin kuin tän isommasta mistään vaelluskengästä kuitenkaan kysymys. Ja tärkeintä tässä nyt on niin kuin se, että sä pystyt sitten keskellä päivää niin, ottaa kengät pois jalasta, sukat pois jalasta, kuivattelee sen 5 minuuttia jalkoi, sitten lyöt pikkasen vaseliinia tai pepantteenia sitten kuivuneisiin jalkoihin, vaihdat kuivat sukat ja vielä kuivat kengät jalkaan, joka mahdollisesti jos hiertää niin vähän eri kohdasta, niin auttaa meidän todella paljon. Mutta yksilläkin kengällä toki pärjää, ei siinä mitään. Mutta mulla oli hyvä, että pystyin kantamaan noita molempia mukana. Monella tai oikeastaan kellään muulla en nähnyt, että olisi 2 kengän taktiikalla ollut. Sen verran teknisillä repuillakin mentiin, että heillä ei ehkä vaan mahtunut ne kengät sinne reppuun. Mutta sitten oli vielä tällaiset släppärit, nämäkin on ihan hyvät. Eli näillä pystyy sitten hostelleissa menemään ja myös sitten illalla jopa kävelee vähän kaupungilla tuollaisten släppäreiden kanssa, niin erittäin jees. Sitten tässä on tää toimistopuoli, voidaan tää vielä käydä läpi. Mulla on täällä toinenkin passi, koska on 2 kansalaisuutta, sitten vähän kompeedia, on hammasharja, luha, laastari, teippi, en tarvinnut, taskulamppu tarttin kerran, ennen kuin lähtee hostellista, niin pitää muistaa katsoa, että sängyn alle ei jäänyt mitään, koska aika usein on. Sitten on tää credentiali, ja siinäpä se nyt sit olikin. Mutta tää oli hyvä tämmönen toimisto tavallaan pussukka, varusteleikas muut parikymppiä joskus maksanut, niin myös hyvä ollut mukana. No tää credentiali, eli credentiali, tän saa sieltä Camino matkan varrelta, ja tää on nyt toinen mikä mulla on, eli sen takia näitä leimoja ei ole tän enempää. Mutta näitä tosiaan kerätään matkan varrelta joka paikasta, että missä olet käynyt, niin se sitten tuohon merkitään ja voi sitten muistella, että missä olet käynyt. Mä merkkasin vaan yöpymispaikoista tän, jotkuthan laittelee sitten niin kuin kaiken maailman ravintolat sun muutkin vielä leimat tosiaan kiinni. Mutta tää tietenkin hyvällä mukana. No niin, sitten mitä löytyy repusta vielä tämmönen Diamondin keponen Gore-Tex tai joku kalvollinen sadetuulitakki. Tää on hyvä. Ollaan kuitenkin Caminolla Nortella. Mä olin reissussa kesäkuun 6. päivästä kesäkuun 26. Siinä alussa oli muutamia iltoja, milloin oli jopa viileää kautta kylmää. Et näitä muutamia kertoja ihan jopa pidin päällä sen kylmän takia. Ja myöskin illalla sitten, jos lähti kävelemään, niin nimenomaan silloin illalla, kun lähti kävelemään, niin tätä saattoi tarvita. Kävelyn aikana en kertaakaan käyttänyt, en edes silloin, kun vähän tihutti taas satovettä. Se hikoilun määrä on niin kova, että ei tällaisella tee niin kuin sen sateen suojaamisen suhteen mitään. Mutta erittäin kevyt ja silleen ollut aikaisemmallakin Caminolla mukana, että hyvin palvelut takki. Ja tää oli nyt tämmönen Zonin Diamond takki, ostin joskus Intersportista, on hyvä. Eikä ollut tullut. Sitten oli vielä tällaiset keposet sortsit. Nämäkin tuli oikein hyvään tarpeeseen. Eli kun oltiin reissusta rähjännyttyä, pääsi suihkuun ja sitten saa laitettua kuivat housut jalkaan. Ei tarvinnut niitä hikisiä kävelysortseja laittaa saman tien uudestaan jalkaan, niin oli hyvä. Sitten teepaitoja. Mulla oli tosiaan mukana 2 tällaista puuvilla teepaitaa, josta toinen tämä.
ja 2 teknisempää tuollaista lyhythihasta paitaa, joista toinen sitten tämä. Ja se on ihan hyvä setti, eli tämä tekninen paita on sikäli hyvä, että tämä kuivuu nopeasti ja se on niin kuin tosi tärkeä asia. Sitten vielä toinen puuvillapaita ja sitten oli vielä se toinen tekninen paita, mikä nyt sitten löytyy täältä. Tässä nyt sen ihmeempää muuta kuin, että siinä oli pitkät hihat ja se pitkähihaisuus ja keveys oli niin kuin hyvä, että sen pystyy sitten, paitsi että se tarvittaisiin lämmittää, niin se suojaa auringolta sitten myös. Sitten oli vielä tämmönen Compeed vastaava Tiritas-merkkinen. Hyvä homma. Tuli itselleen toiseen jalkaan vähän rakkoja, toiseen jalkaan ei yhtään. Eli siinä kun jos on pienesti huono askellus, mulla oli operaatio polvessa, niin se oikean jalan askellus on sitten ihan vähän erilainen, niin siihen tulee sitä hiertymää. Toiseen jalkaan ei tullut 500 kilsaa yhtään. Ja sitten tosiaan näitä pyykkejä, näistä sen enempää muuta kuin muistutuksena, että 4 kalsarit, 4 sukat, ne toimii ihan hyvin. Ja niitä tässä nyt sitten oli lisää. No sitten oli irtolahkeet, eli nämä toiset sortsit, mitkä nyt on jalassa. Näistä rupesi sen enempää esittelemään muuta kuin, että Fjällrävenin sortsit, mihin saat irtolahkeet kiinni. Näitäkin tuli pari iltaa käytettyä, että jos oli viileämpää, niin pystyi laittamaan nämä, mutta muita pitkähihaisia housuja ei ollut, enkä kyllä kaivannut. Se mikä näissä sortseissa, mitkä nyt on päällä, niin on hyvä, että niissä on hyvät reisitaskut. Eli pystyisit pitää rahoja kautta asioita niissä. Se mikä ei ole niin hyvä, että takataskussa on reikiä, että ainakin 20 € meni kadulle, kun sitten en huomannut, että siellä se reikä on. Yksi juttu vielä löytyy, eli polviside. Voi laittaa polven ympärille, jos on vähän sit ongelmaa. Tuli käytettyä, en tiedä oliko nyt niin juttu tarpeellinen. Sitten vielä muovipussi, missä vessapaperi, jos tarvitsee niin sanotusti kenttäpaskalla. Ja sitten oli se juomaleili sitten vielä ja kynä. Juomaleili heitin roskiin reissun jälkeen, koska alkoi olla vähän hikisessä kunnossa. Mutta tosiaan siinä kaikki. Repun paino ei saa ylittää tyhjillä vesipulloilla yli 7 kiloa missään nimessä. Eli mahdollisimman kevyenä kannattaa pitää päällä. Mulla tosiaan on vielä sitten samat jutut, mitä tässä on jo monen kertaan puhuttu. Eli yksi näistä paidoista, reisitaskuiset Fjällrävenin sortsit ja sukat. Sitten oli vielä Polarin Critax Pro kello, mikä sitten laski askeleet ja matkat. Ja tässä oikeastaan muuta kuin se GPS-träkkäyksen asetus siten, että kerran minuuttia tai kerran 2 minuuttia ottaa sen sijainnin, niin akku säilyy sitten hyvin parikin päivää, vaikka yksittäinen suoritus kestää 7 tuntia yli. Jos on kerran sekuntia sijainnin tallennus, niin sitten on ehkä vähän liikaa tarkkuutta sitten noin pitkään reissuun. Mutta semmoista siinä kokonaisuudessaan nyt kaikki mitä mukana oli. Elikkä mahdollisimman vähällä tavaralla liikkeelle, mutta kaikki nämä mitä tässä nyt näytettiin, niin oli kuitenkin tarpeen. Ja mitään sellaista ei tule mieleen, mitä olisi nyt pitänyt olla, mitä ei tässä näkynyt. Tässä on kuitenkin nyt jo reissu tehty ja kokeiltu, että mitä tarvitsi. Eli repussa ei kyllä ole enää mitään sellaista, mikä olisi turhaa ollut. Ja siinä on kaikki, mitä tarvitaan myöskin. Ja lähtiessä repusisältö oli käytännössä melko lailla sama kuin mitä nyt. Vesileilin tosiaan heitin ja menee. Hyvää kaminoa kaikille. En rupea sitä nyt sen enempää siinä opastaan, että miten siellä pitää kävellä. Tietenkin aikaisin pitää herätä. Jos on kuumaa ajankohtaa, niin kuin nyt rupesi vähän olemaan, niin vielä aikaisemmin pitää herätä.
Sitä nestettä menee aivan järjettömästi kuumina päivinä. 5 litraa päivässä kevyeen. Ja sitten kyllä pitää välttää niitä ihan kuumimpia. Et nyt tuossa viimeisin päivinä rupesi olemaan jo vähän sellainen, voisi sanoa, jopa vähän vaarallisen kuuma. Et Bilbaossa sitten kun palasin, niin mittari näytti ilta 9:39 ja se oli kyllä onni, että sinä päivänä ei tarvinnut kävellä, koska kyllä se on, kuumuuden sietäminen on yksi iso tekijä hommaa. Ja tietenkin sitten jalkojen hoito ja se, että se kyky kävellä ja edetä pysyy. Ja sitten semmoinen niin kuin reippaus hypätä tavallaan siihen junaan mukaan. Eli sitten kun aluksi tuntuu, että eihän tässä mitään järkeä ja olet ehkä vähän ihmeessä siellä, mutta sitten kun rupeat tapaamaan niitä muita tyyppejä ja vähän ryhmääntyy, niin on tärkeää sitten se, että sä tavallaan hyppäät siihen kaminoit tavallaan junaan mukaan, jolloin on niin kuin helppo sitä rytmiä ylläpitää ja matka taittuu. Tosiaan itse kävelin ekat 100 kilsaa yksinään. Siinä oli vähän sellaista rauhallisempaa starttia, eli tuli nukuttua vähän pidempään, lähdettyä hostellista viimeisenä, pideltyä enemmän taukoja. Matka kun jatkui, niin sitten tapasin 120 kilsan kohdalla aikaisempaa kamino-porukkaa, minkä kanssa jatkettiin sitten vielä parisataa. Ja risat, niin tai 3, niin sitten tuli tämä junaefekti, että sitten niin kuin lähdettiin reippaasti eikä lähdetty jäädä joka baariin notkuun, vaan keskitytään siihen etenemiseen ja mieluummin keskitytään siihen, että tullaan aikaisin perille kuin siihen, että saisi nukkua aamulla jotenkin pitkään. Että kyllä se vaan kannattaa lähteä aikaisin, silloin raikkaampaa. Ne on sitten kuitenkin arvokkaita ne iltatunnit, että sä haluat saapua aikaisin perille, jolla sä pääset nauttimaan niistä maisemista tai kaupungeista, ravintoloista tai siitä makoilusta sit siellä illalla, että siinä aamulla ei kannata jäädä notkuilleen. Tosiaan Camino del Norte, erittäin hyvä reitti, aito ja alkuperäinen, vähän vaativampi kuin se Camino Frances, vähän vähemmän palveluja, mutta kuitenkin ihan riittävästi, paljon upeammat maisemat, eli on merenrantaa, País Vasco, Cantabria, Asturias, aivan upeita biitsejä, aivan mielettömiä kallioita, metsää, eukalyptusmetsää, peltoja. Se on myös tämmöinen sukellus Espanjan maaseudun ytimeen tämä reissu, että niitä maatiloja tulee paljon, biitsejä on paljon ja sitten tietenkin hienoja kaupunkeja, historiallisia kohteita, kirkkoja ja kaikkea mahdollista, eli aivan upeata maisemaa. Sitten Ribadion jälkeen, eli Asturiaksen ja Galician rajan jälkeen homma muuttuu vähän metsäisemmäksi, eli sitten ruvetaan painamaan kohti sisämaata, jolloin on sitten vielä enemmän sitä eukalyptusmetsää ja tällaista vähän mystistä Galiciaa siihen sitten vielä loppuun. Hyvä, mutta tää oli mun pakkausvideo tai purkuvideo ja tosiaan niin näitähän on netti täynnä. Jokainen sitten tekee omat päätöksensä, että miten ja millä eväillä reissuun lähtee. Kiitos.